Kesän sadosta on tulossa hyvä, mutta paikalliset erot voivat olla suuria. Lounais-Suomen pelloilta saadaan tänä kesänä hyvä sato. Paikalliset erot voivat silti olla suuria. Sää on ollut pääosin suotuisa, mutta osa viljapelloista on lakoontunut rankkasateiden vuoksi. Syksyn sokerijuurikassadosta odotetaan hyvää, mutta perunapelloilla on pelätty koloradonkuoriaisia. Tämän vuoden satonäkymät ovat kaikkien kasvien osalta melko hyviä. Perunapellolla on kuitenkin havaintoja siitä, että mukulaluku on alhainen ja se voi tehdä perunasta turhan suurikokoista. Kasvukauden olosuhteet ovat olleet kuitenkin kaiken kaikkiaan varsin myönteisiä. Kyllähän tämä nyt on ollut ihan erilainen kuin viime vuosi. Sadetta on piisannut ja sitä ei kuitenkaan tullut liikaa. Ja tietysti tällä lailla, kun mekin toimitetaan tilalta kauppaan perunaa, niin ihan niin oleellinen ero, jos verrataan viime vuoteen, niin perunasta ei ole tulos rupista ja veikkaisin aika hyvää laatusta. Harmia perunapellolle on tuonut tänä kesänä koloradokuoriainen. Se on levinnyt Kaakkois-Suomesta ja sitä on havaittu muun muassa 6 varsinaissuomalaisella tilalla. Koloradon kuoriainen on yksi pahimmista perunantuhoajista ja sitä on havaittu myös Etelä-Pohjanmaalla ja Pirkanmaalla. Satakunta on tältä tuholaiselta vielä toistaiseksi säästynyt. No nyt se näyttää siltä, että se on ajan kysymys. Ja siis, kyllä sitä on tullut seurattua, että näkyykö siellä laikkuja, mutta se on nyt tässä vaiheessa ollut meillä vaan ajatuksissa, että ei ole tietysti mitään havaintoja. Tarkkana pelloilla pitää siis olla, eikä tällä hetkellä näköpiirissä oleva hyvä tilanne ole vielä ihan kiveen hakattu. Paikalliset sääilmiöt, esimerkiksi rankkasateineen, ovat tehneet jo nyt hallaa osalle viljelijöistä. Viime viikonlopun sateet ja tämän alkuviikon sateet on ollut hyviä. Ja sekä perunaa että viljaa ja juurikkaan osalta se tasaa sitä kasvua. Viljakin alkaa tuleentua, kun se saa vähän vielä tässä loppuvaiheessa vettä. Mutta nyt ensi viikolla on luvattu hellettä ja se on just se, mitä odotetaan.